Hyvä Erkka, luule pois vaan. Paina saada. Hyvä Erkka, rauhoita vaan. Kyynärpäätä sisään, hyvä. Ja hallintaa. Hyvä. Paistele kädet. Taistele! Tule! Olkka eteen! Paina päälle vaan jatkoa. Hyvä. Takashallinta. Älä tulla voimin, vaan kunnolla ne kädet sinne kainalaan tai mihin haluat. Hyvä! Vai kädellä nilkkaa! Ohi! Hyvä ja takashallintaa. Pelaa jalat pois. Hienosti menee. Pelaa ne jalat pois sieltä. Hyvä ja tule! Kunnolla Lantti eteen! Taputtaako? Taas suojaustumaan, selkää! Hyvä, tule! Paine leukaa! Kaveri ihan loppuja! Hyvä Erkka taas. Ohi vaan rauhat, painetta leukaa ja jaloista irti. Hyvä, just noin ja pidä siinä, ota pisteet. Ottelu numero 48, ottelijan valmistautumisalueelle. Uudestaan Erkka nyt vauhiin. 0-0 tilanne. Älä anna niitä käsiä sinne. Hyvä. Nilkastakin ohi. Painetta vaan. Hyvä. Ja pää kiinni. Pidä siinä, ota pisteet. Polvet kylkeen. Hyvä. Pisteet tuli. Nyt Erkka rauhat. Järki mukaan. Hyvä, painetta vaan päähän. Hyvä, pidä rauhassa. Älä mokasta tänne. Anna kaverin vääntää. Otas jäänellä. Hyvä Erkka, tiedät mitä tehdä. Just noin. Hyvä, kaveri on ihan loppu. Kukit sisään. Rauhassa haes paikkaa, jalat sisään, heti kun tulee tilaa. Kaveri on ihan väsynyt. Älä tee mitään tyhjää. Hyvä, ota se ranne piukkaan sinne valtaan. Just noin. Ja painetta vaan. Iskitsekkaa jatko. Hyvä ja huukit sisään haltuun. Hyvä. Taas sun. Lonkkaa eteen vaan, nyt kaualle tilaa. Hyvä, just noin. Lonkkaa eteen ja kierrä. Olka tsekkaa. Kestää. Hyvä ja päälle. Pidä siinä. 30 sekkaa. 20 sekkaa. Pidä hallin. Hyvä. Painetta selkää vaan.